Hyvää päivää kaikki ja tervetuloa tän toiseen näkökulmaan aurinkoisille paraisille, missä ei vieläkään paistaa aurinko, koska <tosilta> nyt <Ei kertakoon>. on <tosilta> <tosilta> alkaa olemaan tämmöinen talvinen aika. Tänään me puhutaan mikrovaltiosta, kuten aina. <tosilta> niin, puhuttiin jo itse asiassa Niin. Puhuttiinko toisessa? Ei, mutta se oli autonominen alue. Mm. Jep. Eli Ladoniassa puhuttiin ekassa jaksossa, tokassa puhuttiin Kristianiasta. Ja nyt puhutaan sitten... Sealandista. Hmm. <coughs> ja se ei ole mikään vesipuisto, vaikka se kuulostaa vähän semmoiselta. Sen tota, mä oletan, että se nimi tulee siitä, että se on kirjaimellisesti kaistalle maata keskellä merta. Tarkemmin sanottuna se sijaitsee Fort Ruffsin merilinakkeessa, joka rakennettiin vuonna 1942 1942 osana Englannin rannikkopuolustusta ja se sijoitettiin seitsemän merimainin päähän rannasta. Se oli ö, yksi näistä niin sanotuista Guy Monsellin tota, suunnittelemista Monsell Forts, joista oli noin tota, olisiko niitä ollut kymmenkunta kappaletta. Suurin osa niistä on räjätetty taivaan tuuliin, mutta tämä on jäljellä ja muutamia muita on myös. Linnokkeessa oli soda loppuun asti kunnakin hetkenä noin tota, yhden lähteen mukaan 120 henkeä, toisen, lähtee lähteen mukaan 150 henkeä ja kolmannen lähteen mukaan 300 henkeä. En tiedä, mitä näistä uskoo. Niin tota, sen verran oli kuitenkin henki loppuun asti kunnakin hetkenä ja sodan päätettyi alkuperäinen miehistö evakuoitiin linnakkeesta – ja 1956 Britannian hallitus poisti loputkin väestä. Eli siellä Tota, 11 vuotta sodan päättymisen jälkeen vasta poistettiin viimeisetkin henkilöt näistä yksinäisistä linnakkeista keskellä merta. Mm. Sen tota, ympäristöön asetettiin merimerkkejä varoittamaan esteistä meressä. Ja sitten ne ei tehnyt sille yhtään se enempää. Tota, sitten kun saavumme tuonne 50-luvulle – niin silloin, tai 56-lukujen taitteeseen, niin siellä tuli tämmöinen, no tuli tämmöinen, silloin oli tämmöinen suuri piraattiradiokanavien tota, kultakausi. Eli Iso-Britanniassa vallalla ollut lainsäädäntö oli sellainen, että jos, että käytännössä pelkästään BBC pystyy ylläpitämään laillisesti kanavaa ja kaikki muut, jotka halusivat tehdä sitä, niin vaihtoehtona oli vaan tehdä sitä laittomasti. Piraattiradiokanavien kulta-aika oli semmoinen siksi, koska ne oli ihan järkyttävän suosittuja koska niistä sai kuulla A, hauskaa musiikkia, tai siis korjan hyvää musiikkia, se sai kuulla hauskoja juontajia, ja sitten sit ylipäätään se sai kuulla ihan mitä vaan musiikkia. Tästä historiallisen tarkka ja erinomaisen aukutun kuvaus on elokuva nimeltä Merirosvo Radio. Aa, siis kirjaimellisesti nimeltään Merirosvo Radio. Joo. Siisti. Se ei ole ehkä täysin historiallisen tarkka tai aukutun, mutta se on, se on ihan viihdyttävä ja jos olet nähnyt mm -hmm. sen, niin tiedät suunnilleen, mistä on kyse näissä. Joo, vähän kuvaa kyseistä aikaa. Tota, kuitenkin, öm, no tässä tarinassa, kuten kaikessa Sealandiin liittyvässä, on hyvin paljon ristiriitaisuuksia. Mä yritän päästä jonkinlaiseen totuuteen. Öm, yhden tarinan mukaan vuosi 1965 linnakke otti haltuunsa pira piraattiradiokanava Wonderful Radio London. Jonkun toisen lähtöön mukaan kyseessä oli useita piraattiradiokanavia. Joka tapauksessa, jonka tämän saman radiokanavan kuitenkin majuri Paddy Roy Bates häti linnakkeesta jouluna 66 ajatuksena pistää oma piraattikanavansa pystyyn vuonna 67. Kuitenkin vaikka hänellä oli tarpeellinen tekninen laitteisto olemassa, hän ei kuitenkaan aloittanut lähetyksiä ikinä. Ehkä hänellä tuli muuta ajateltavaa. Sealandin Oman tota, tarinan mukaan ö, se perustettiin vuonna 1967, kun voimaan tuli laki, joka kielsi radiolehetykset – merellä sijaitsevista rakennelmista, ja tähän vastauksena Bates olisi julistanut kyseisen merilinnokkeen – itsenäiseksi mikrovaltioksi nimeltä Sealand. Toisaalta Sealandin perustuslaki kirjoitettiin vasta pitkälle – 70-luvulla, että mä nyt... On nyt to, to, ka, kaikki mikä liittyy Paddy Roy Batesiin on jo, jo, jotenkin käsittämätöntä ja epäselvää – Mm. Pakko sanoa tästä mikrovaltioiden perustamiseen liittyvästä keskustelusta sen verran, että itse asiassa aika moni mikrovaltio on perustettu 60-70-luvulla. Ja tuommoinen alue ylipäätään. Mm. Että en tiedä, liittyykö se siihen ajan semmoiseen hippihenkeen <coughs> vai mistä se, mistä se, tavallaan on kummunen, Miksi kaikki on yhtäkkiä perustaa omia valtioita? Niin onko se ajatus sitten vaan, vaan, se, että stick it to the man. Kyllä, mä niin. näyden niille, mä perustan oma valtion, jos ei ole mitään lakeja. Mm. Ja sitten ne ottaa käyttöön samat lait. Niin, mutta sanon mulle yksikin valtio, joka on perustettu vaikka 2000-luvulla. Siis tämmöinen mikrovaltio. Mä ainakaan tiedä yhtään. En mä, en mä tiedä. Mm. Siis ei, ei varmaan ainuttakaan. Mm. Tää eh. jotenkin, tämä on ollut ajan henki. Ehkä tämä tota ajatus valtioista niinku maantieteellisesti sidottuina paikkoina on sitten vähän muuttunut. Sekin on totta. Kuitenkin. Öö, perustettiin Siilään milloin tahansa, niin me tiedetään, että vuodesta 67 eteenpäin siellä asui Paddy Roy Batesin perhe ja muutamia ystäviä ja ilmeisesti seuralaisia. Kummalle? Kenenä on seuralaisia tai itse seuraajia? Seuralainen, siis siis niin kun tämmösiä tämmöisiä opetuslapsen tyyppisiä seuraajia vai seuralaisia? <laughs> niin, niin, niin kummasta tässä oli kyse? Varmaan enemmänkin kyse ihmisistä, jotka tota, uskoivat Sealandiin. Mutta oliko se semmoinen niin no siis var, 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 varmaan varma en, enemmän niinku tämmöisiä niinku frendejä, jotka se, että hei, tää on siisti juttu, että tämä saa pössytellä. Ja se on niinku aatteellista seuralaisuutta, eikä niinkään Joo. ehkä fyysistä. Joo, kyllä. Selvä. Sitten tota, ö, 68 vuoteen tullessa, niin tästäkin usein tarinoita. Sealandin itsensä sivujen mukaan kyseessä oli se, se että Iso-Britannian hallitus sai tarpeeksi näistä tota, merilinnakkeissa asuvista talonvaltaista niin sanotusti. Ja päätti alkaa purkamaan vanhoja linnakkeita. Ja sitten pur purkaessaan tota, yhden, yhden, linnakkeen, niin sen ky kyseiset tota, räjäyttäjät sitten purjehtivat tai, tai seilasivat lähelle tätä Fort Ruffsin linnaketta ja huutelivat sieltä kannelta, että you're next, jonka jälkeen sitten, sitten täältä Sealandista va vastattiin ampumalla varoituslaukauksia taivaan tuuliin, että men menkääs nyt siitä. Hmm. Tämän seurauksena Paddy Roy Batesille ku tuli kutsu tänne tota Iso-Britanniaan oikeuteen ampumaan sen rikoksesta ja hän meni kyllä paikalle mutta tuomari sitten kuitenkin heitti, tai niin kuin, ähm, mikä sano, se niin kuin heitti tapauksen pois oikeudesta, eli siis äh, perui syytteet. Mm, hylkäsi syytteet. Hylkäsi mm. syytteet sen vuoksi, että nämä rikokset eivät sattuneet Iso-Britannian aluevesille, vaan kansainvälisillä mm. vesillä. Silloin oli vielä käytössä tämmöinen, ota oliko se kolmen merimailin raja Iso-Britannian Iso näille aluevesille, joka – Kuitenkin 80-luvulla korjattiin 12 merimailiin. Tuo Sealandhan on sen verran lähellä, että sen pystyy paljella silmilläkin nähdä sieltä, jos sä katsot oikeasta kohtaa rannikolta joo. sinne Sealandiin kohti. Siis toki se on kaukana, mutta sen kuitenkin pystyy havaita siitä. Ja jos on vaikka jotkut kiikarit tai joku hyvä zoom kamerassa, niin sen saa ihan niin kuin hyvin kuviin sieltä rannalta. Joo, joo siis se on se on ihan hieno näköinen. Se on tämmöinen käytännössä vain niinku kaksi korkeata pilaria, joiden päällä on tämmöinen niinku laituri. Mm. Tai laituri. näiden pilarien sisällä on tota seitsemän kerrosta eri huoneita. Jep. Me voidaan laittaa siitäkin kuva tähän varmasti tähän podcastiin. <coughs> Joo. Tota, sitten vuote, kun tota pääsemme vuoteen 78, niin tämmöinen tota, saksalainen bisnesmies Alexander Achenbach vallotti linnakkeen ja otti Padinpojan pojan Michaelin vangiksi. Ja sitten tämän jälkeen Paddy Ray Bates kumppaneineen taas teki vastahyökkäyksen aamun aikaisina tunteina ja valtasi linnakkeen takaisin. Sealand vapautti ö, tämän jälkeen muut paitsi yhden miehestä, koska tämä oli Sealandin kansalainen ja hänet tuomittiin maanpetturuudesta vankeuteen. Tämän jälkeen Saksan valtio lähetti ensin diplomaatin Britanniaan pyytämään jonkinlaista väliintuloa, mutta Iso-Britannia kieltäytyi, koska ei kuulemma kuulunut heidän ongelmiinsa, koska ei ollut heidän aluevesilleen. Niin ja sitten tässä oli tavallaan ehkä Britannian kannalta se, että jos Britannia olisi lähettänyt sen diplomaatin sinne, niin sitten Sealand olisi voinut sanoa, että Aa, nyt te pidätte meitä valtiona, kun te lähette meidän diplomaatin tänne. Niin. Tietty varmaan Saksa olisi toivonut jonkinlaista enemmänkin, että rajavartiosta tai, tai laivasto käy tuhoamassa Siilandin. ei ole korjaan vapauttamassa panttivangin. Käy vapauttamassa Siilandin asukkaat näistä tällaisista Zealand, ruumiillisista, ruumiillisista, ruumiillisesta <laughs> vaivoista. niin, tota, Iso-Britannia kieltäytyi Joten Saksan valtio joutui lähettämään diplomaattinsa suoraan Sealandiin neuvottelemaan miehen vapautuksesta. Mies vapautettiin, mutta sen jälkeen Sealand on pitänyt tätä julistusta, tai siis Korjaan on pitänyt tätä – diplomaattista neuvottelua de facto tota, niin kuin tunnustuksena Siilandin olemassaololle, mm. jonka yllättäen saksalaiset ovat kiistäneet. Tässä olisi hauskaa mennä nyt katsoa vähän muita historian tapauksia että voidaanko se vetää se rajaveto niin, että jos lähdetään diplomaattiin, niin sitä täytyy olla joku valtio. Et mun mielestä tässä voisi miettiä vaikka jotain kurdeja, mm. jotka on valtioton kansa. Joo. joskus ehkä puhua valtiottomista kansoistakin, sekin olisi kiinnostava aihe. Joo. Mutta onko vaikka siinä tilanteessa käytetty maiden diplomaatteja, jolloin voitaisiin sanoa, että no niilläkin on valtio jossain, koska sinne on lähetty diplomaatteja? Niin. Toisaalta sitten yksi kysymys myös on, että voiko valtio olla olemassa, jos sen kiistäjät ovat tarpeeksi voimakkaita? Hmm. Palestiina. Niin. Ja koska jos kukaan ei tunnusta valtiota, niin silloinhan sitä ei ole olemassa. Mutta entä taivan? Niin. Nämä on näitä. Hmm. Niin. Me, meillä on paikka, joka ei ole olemassa, mutta mikä tuottaa hirveän paljon hyvää elektroniikkaa. <lacht> <lacht> niin. Mutta kuitenkin. Tota, nykytilanne Siilandissa on, että se on edelleen periaatteessa olemassa. Kylläkin majuri Roy Bates kuoli 2012, mutta se oli jo yli 90 siinä kohtaa, että ehkä se sai kuolla. Mm. Tota, hänen poikansa Michael on edelleen vallassa. ja Nykyään hän linnaket tosiaan sijaitsee Iso-Britannian aluevesien sisäpuolella, koska tota, Iso-Britanniahan niin laajensi aluevesien 12 merimailiin asti. Mm. Ja tämähän tavallaan myös kertoo meille nyt vastaan siihen kysymykseen, mikä monesti näiden tällaisten valtioiden kohdalla on, että mitä tapahtuu sitten, kun se kuolee, se perustaja. Niin tässä nyt ainakin se jatkuu siinä suvussa se valtion pitäminen. Joo, Joo. tässä se on ihan täysin tota, niin kuin periytyvää. Öm, yksi toinen olennainen juttu oli, että vielä vuoteen 1997 asti oli mahdollista ostaa Siiländin kansalaisuus mutta ö, ensinnäkään niitä passeja ei, ei, mikään valtio maailmassa hyväksy tai tunnusta yllättäen. Ja siis oli oliko se YK asti oli todettu, että kaikenlaisia lelupasseja on liikkeellä? Okei. Okay. Tai leikkipasseja liikkeellä. Ja sitten tota, seuraava ö, on se, että Beitsin perhe otti tai julisti kaikki passinsa mitättömiksi, koska heille kävi ilmi, että passio-ostamista oli käytetty laittoman rahanpesuun hongkongilaisten huume- Karteellien tuota, kartellien toimesta. Miten hän oli niin kirjaimellisesti käyttänyt niitä käytännössä? Oliko se sillä, että ne oli ollut sillä, että joo joo, mä oon tää tyyppi. Ja, mulla on tämmöinen Siilandin passi. Aja, missä Siiland on? Se on siellä jossain Euroopassa. Se on, se on itsenäiseksi julistautunut mikrovaltio, joka sijaitsee Atlantin merellä merilinnakkeessa. Ja sen pinta-ala on sille joku, 10 <laughs> joku <kymmenen> kertaa <laughs> 30 metriä. Se on varmaan meidän, meidän käsittelemistä tuota, alueista pienin. Se on tosi pieni. Se on itse asiassa hauska. Siellähän järjestettiin, Red Bull järjesti semmoisen jonkun skeittaustapahtuman. Joo. Niin siinä niinku hyvin hahmotti sen. voidaan varmaan linkkaa sekin tähän jotenkin. Öö, se oli hyvä, kun ne rakensi jonkun rampin siihen, niin siihen mahtutyyliin tyyli puolikas ramppi. Ja sitten pitää vain rata, koska se oli niin pieni se tila, että ei niin kuin... No se on semmoinen tyyliin... Minkäs kokoinen? Joku Kennis lentopallokentän kokoinen tai tennistä tennis niin. ei se hirveän iso Ja sitten se on just se, semmoinen, että ainakin yksi skeitteri menetti tota lautansa mereen. Niin. Ja mun mielestä siinä on, on kanssa niinku se hauska, että vaikka tämä on mikrovaltio, niin sehän on käytännössä saari niin sanotusti. Tai eihän, siinähän ei ole maata. Vai onko se asiassa pultattu kiinni maahan jostain kohtaa, tiedätkö? Öö, – Se on pultattu kiinni, vaan siis se on alun perin rakennettu se merilinnake semmoisena, että siinä on semmoinen perusta, missä on tämmöiset isot paikat, niin kuin, mitkä voi täyttyä vedestä, ja sitten siinä on ne pilarit, mitkä pidetään kuivina, ja sitten siihen on mm -hmm. päällä se laituri. Eli sitten se alun perin se on vaan hinnattu sinne paikalle, sitten se jälkeen siellä on avattu semmoiset luukut, että se alkaa täyttymään vedestä, ja sitten se, sit se on niin kuin siinä ihan meren pohjassa asti kiinni Aha, omalla okay. painollaan. Siinä on sattuu olemaan vaan semmoinen niinku hiekka että se on niin matalikkoa. Okei. Okay. Kiinnostavaa. Joo, se oli ihan mielenkiintoista, miten Monsellin merilinnutukset rakennettiin. Ja miten, Siinäkin oma jakso. Ja siinä, miten paljon siellä asusteli porukkaa. Tämä on muuten varmaan meidän mikrovaltiosta semmoinen, minkä alueella on asunut eniten porukkaa. Hmm. Jos täällä on kuitenkin ollut vähintään 120 henkeä pidempiä aikoja. Mm. Ja siellä ilmeisesti on niitä tiloja aika paljon. Seitsemän kerrosta per pilari. Mm. Että siellä on aika, aika paljon majoitustiloja. Nykyisessä Sealandissa, tai ainakin vuonna 2009 kuvatussa tämmöisessä videossa aiheesta, niin niillä oli siellä jopa kissa. Mm. Mitäkö se kissa on tykännyt matkastaa sinne? Ei välttämättä <laughs> yhtään, mutta. <laughs> Ei ainakaan karkaa. <laughs> Joo. Mutta siis se, se mun piti sanoa vielä ennen kuin me eksyttiin siihen, että tämä ei ole saari vaan linnake, niin se on niin lähellä Iso-Britanniaa, että sehän on ihan täysin riippuvainen siitä. Eihän Joo. sillä niin se voi vaikka viljellä jotain tai kasvattaa jotain eläimiä, pois lukien nyt se kissa. Niin. Mutta tavallaan, eihän ne pysty vaikka ruokaa tuottamaan itsenäisesti. Sähkö ne ilmeisesti tuottaa itse jollain aurinkopaneeleilla, ja ehkä onko se joku aaltovoimasysteemi. Altovoimasta en tiedä, mutta mun mielestä niillä on just tuota, tuuliturbiini ja aurinkopaneeli. Plus niillä on toisen maailmansodan aikaiset tuota, diesel-generaattorit siellä. Okei. Okay. Mutta ne on käytännössä täysin riippuvaisia Iso-Britanniasta. Eli se, että se on mikrovaltio, niin oikeastaan paremmista kuvaa että se on vaan niin vallattu vanha linnoitus, jossa rampataan veneellä iso britanniaa Joo, käytännössä. Ja sin. mä en ole varma, onko se yhä niin, mutta ainakin jossain kohtaa kaikki nämä tota, hallitsija perheen jäsenet asui Mantereella. Mm. Et ei varmaan niin kuin joku nyt asuu siellä mutta eipä voi tietää, kun ne su periaatteessa sulkivat rajansa toistaiseksi. Mutta onko tässäkin nyt sitten loppujen lopuksi kyse vaan tällaisesta vähän niinku taideprojektista tai yhteiskunnallisesta projektista? No, ähm, mitä mä oon ymmärtänyt, niin se on niin se olisi ollut sitä, että majuri Bates halusi vaan tehdä elämästä vähän mielenkiintoisemman ja sitten samalla vastustaa esivaltaa hmm. tai typerää lakia. Okei. Okay. No, miten Sealandin tulevaisuus sitten? Silloin on nyt löytynyt jatkaja, mutta se niin kuin, miltä se muuten näyttää? No, tota, niillä on nyt semmoisena pulmana, että Siilandin ylläpitäminen jatkuu tai siis vaatii ihan jatkuvasti hirveästi rahaa, koska se on ruostumassa puhki, koska se on teräspilareita keskellä hmm. merta. Niin siis siellä sivulla oli muun mm. muassa yhtenä ehdotuksena, että ne, ne niinku keräisi rahaa jonkin maan täyttöihin tai vastaavaan, että ne saisi sais pysyvää pinta-alaa siihen. Hmm. Eikä vaan semmoista, joka ruostuu puhki. Joo, yeah. okei. Okay. Ja mitä muuta realistisesta tulevaisuudessa on, on niin joko Joko intressi ylläpitää sitä lakkaa, jos ei ole tarpeeksi lahjoituksia, tai sitten joku ostaa joku tyyli, vaikka joku Pirate Bay ostaisi Sealandin omaan käyttöönsä. Ja eikö Sealand äh, tee vähän samanlaista kuin mistä me puhuttiin Ladonian kohdalla, että ne myy jotain tämmöisiä titteleitä? Myy, joo, myy titteleitä. Se sä voit olla Sealandin ruhtinas? Äh, Onko se semmoinen, että Hertua oli vissiin 600 euroa. Okei. Okay. Suht Eli, kallista se on, mutta halvin on just parikymppiä. Eli jos te haluatte ostaa joululahja läheiselle, niin tuossa on affiliate-linkki tuonne Siilandin verkossa. No ei ole. Mikrova, mikrovaltioiden aatelisuus. Siinä olisi muuten sellainen kaupallinen yhteistyö, mikä olisi maget YouTubessa. Se, se olisi, jotenkin niin aidosti tämmöinen niin uniikki. Joo. Joo. Kukaan muu ei ole tehnyt sitä. Joo, se on totta. Se ei olisi mikään – No en mä mainitse mitään yksittäisiä toimijoita, mutta se ei olisi mikään semmoinen, mitä kaikki muut on tehnyt. Niin. No mutta, tämä oli sitten tästä aiheesta tässä. Kiitos, nähdään taas ensi viikolla. Moro. Kiitos kun kuuntelit podcastin. Toinen näkökulma julkaistaan joka viikon maanantaina YouTubeen, Spotifyhin ja kaikkiin muihinkin suosituimpiin striimauspalveluihin. Jos haluat kommentoida jotain jaksoma aiheesta tai seurata podcastimme elämää, voit tehdä sen Facebookissa tai Instagramissa käyttäen Toinen Nakokulma. Podcastin on tuottanut content.